kaikilla pareilla tehdään koko lyönti, ristiinlyönti, kierteet, ristiinlyönti ja toisen kerran kierteet, eli kahteen kertaan. Ei tarvitse laittaa neulaa, jos ei halua, mutta voi laittaa tukineulan tähän eteen. Näin. Sitten mennään joko oikealle puolelle tai vasemmalle puolelle. Tehdään samalla tavalla koko lyönti ja kiristys. Koko lyönnissä on hirveän tärkeää se, että kiristetään heti, kun on lyönti tehty. Ja kun tehdään kuuden parin uttia, reunaneula ei tulekaan ensimmäisen ja toisen parin väliin, vaan toisen ja kolmannen parin väliin. Ja tehdään kolmas koko lyönti tähän päälle. Näin. Sen jälkeen nämä jää tänne, tehdään tälle puolelle, kolmannesta parista lähdetään taas tonne vasemmalle. Että ei se olekaan sama kuin tää. Tää on nyt eri malli. Näin. Vaikka se näyttää näistä tossa samalla. Noin. Ja neula taas toisen ja kolmannen parin väliin. Ja kolmas koko lyönti niihin kolmeen pariin päälle. Ja sen jälkeen tehdään keskimmäisillä koko lyönti ja tukineula ja jatkuu siitä.